Hei vaan kaikille ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan tämän päivän koulutusta. Tänään puhutaan yrityksen arvosta ja myyntikunnosta. Jokainen yrittäjä luopuu yrityksestään jonain päivänä ja tänään käydään läpi asioita siitä, että perusasiat siitä, miten yrityksen arvo muodostuu ja kuinka siihen voi vaikuttaa. Meillä on tänään puhujana täällä Investors House Oyj:n toimitusjohtaja Petri Roininen. Petri on toiminut yrittäjänä useissa yrityksissä, pankinjohtajana ja nyt sitten myöskin pörssiyrityksen toimitusjohtajana. Petri on myöskin toiminut myyjänä, ostajana, rahoittajana ja neuvonantajana 10 yrityskaupoissa yli 25 vuoden ajan. Petri on tietokirjailija, jonka teokset ovat käsitelleet muun muassa yrittäjyyttä, talouspolitiikkaa ja asuntosektoria. Petri, ole hyvä. No niin, kiitos ja tervetuloa myös mun puolesta. Hyvää iltapäivää kaikille. Ja meitä on siis yli 600 ilmoittautunutta tänään tämän teeman ympärille, mikä kertoo tästä kiinnostuksesta yrityksen ja yritysomaisuuden arvoon. Samalla kun meitä on yli 600, niin tässä on tietysti sillain jonkinasteinen haaste löytää semmoinen sopiva tulokulma, josta yrityksen arvoa ja myyntikuntoa käsittelee. Mä ajattelin sillä, että mä koitan niin kuin pelkistää semmoisia asioita, mitä itse olen oppinut tuossa matkan varrella. Ja sen takia niin tänään ei ole tiedossa niin kuin, mitään detaljoituja Exceleitä eikä detaljoituja diskonttauksia. Meillä on vähän ikään kuin syntynyt semmoinen periaate, että asiat pitäisi pitää niin yksinkertaisena, että niiden laskemisesta selvii mielellään kynällä ja paperilla. Ja vähintäänkin no se nelilaskin sääntö, että jos nelilaskimella ei pärjää yrityksen arvonmäärityksessä niin kuin suunnilleen, niin sitten se ei ole vielä ihan valmis arvonmääritystä varten, vaan silloin se on liian kompleksinen kysymys. Ja tavallaan mä koitan pitää tämän sillä lailla kohtuu niin kuin pelkistettynä. Ja se on niin kuin yksi lähtökohta. No sitten ikään kuin tämä yrityksen arvo, niin mä jotenkin luulen sillä, että kovinkaan monet meistä ei niin kuin arjessa ajattele sitä kauheasti, että minkä arvoinen mun firma on tai varsinkaan niin kuin laske sitä säännöllisesti. Ehkä joskus pysähtyy pohtimaan asiaa. Sitten se yrityksen arvo ikään kuin tulee niin kuin ajankohtaiseksi, aktualisoituu jossain erityistilanteessa, joka on sitten yrityskauppa tai avioero, jonkun osakkaan poislunastus, uuden osakkaan mukaanotto tai joku muu vastaava tilanne. Tämä kysymys niin kuin ei ole sillai, niin kuin jokapäiväinen asia ja sen takia ehkä juuri saattaa olla sitten osalle myös niin kuin vieras ja silloin kun se tulee ajankohtaiseksi, niin voi hyvinkin olla sillä, että se on ensimmäinen kerta tai ainakin niin kuin ainutkertainen kerta ja sen takia useasti niissä tilanteissa sitten erilaisiin neuvonantajiin tukeudutaan, mikä ihan viisasta onkin. No sitten toisaalta Suomessa on 280 000 yritystä ja näistä itse asiassa niin semmoisia yrityksiä, joiden niin kuin arvo me tiedetään joka hetki, eli pörssiyhtiöitä, niin niitä on 0,04% näistä kaikista. Siis 99,96% suomalaisista yrityksistä on semmoisia, että niin kuin niillä ei ole päivittäistä arvoa. Me emme tiedä, minkä arvoisia ne on. Samalla kuitenkin niin kuin tämä on ihan valtava omaisuusmassa, kun ruvetaan miettimään, että mikä on niin kuin kansallisvarallisuudesta näiden yritysten arvo ja sitten ennen kaikkea mikä niin kuin yrittäjän kannalta se on, koska hyvin usein on sillä, että tässä on yrittäjän niin kuin suurin omaisuuserä ja eri tavoin tarkasteltuna. Sitten jos kysytään sitä, että niin kuin, miten sitä omaisuuserää hoidetaan ja tunnetaanko sen arvo, mitä tavoitellaan, jos yrityksellä tavoitellaan kasvua, toimenpiteet on tietynlaisia, mutta jos taas tavoitellaan niin kuin sen yrityksen arvoon nostamista sillä, että se olisi niin kuin omistajalleen mahdollisimman arvokas,
niin voi olla, että ne tavoitteet olisikin erilaisia tai ne toimenpiteet olisikin erilaisia. Niin sen takia olisi niin hirveän hyvä joskus pysähtyä pohtimaan sitä, että mistä se mun firman arvo muodostuu ja kuinka mä voisin sitä niin pitkäjänteisesti kehittää, koska se ei niin synny hetkessä eikä ole mitään niin yksittäisiä temppuja, joilla sitä tehdään. No sitten niin on erilaisia arvoja. Yksi on tietysti tämä tasetekninen arvo. Ja tällä on itse asiassa aika paljonkin merkitystä niin kuin, ihan jo pelkästään niin kuin osinkojen ja verotuksen kanssa, kun verottaja vahvistaa tietyn niin kuin, arvon, jonka suhteessa sitten voidaan maksaa osinkoja joko niin kuin hieman edullisemmalla verotuksella tai niin kuin raskaammalla verotuksella. Eli tavallaan niin kuin, myös tällä niin kuin taseteknisellä arvolla on niin kuin suuri merkitys ja se on hyvä niin kuin mieltää ja ymmärtää, kun sitä omaa niin kuin kassavirtaa ja yrityksen osinkoja ja muita suunnittelee. Mutta niin kuin ehkä tämän alustuksen niin kuin kannalta niin kaikkein tärkein kysymys on nyt se, että mikä on niin kuin sen yhtiön liiketoiminnan arvo ja mistä se muodostuu. Arvo ja myyntikunto. Tämä perustuu niin kuin siihen ajatukseen, mitä Heidi tuossa alussa sanoi, että siis niin kuin jokainen näistä 280 000 yrityksestä niin jonain päivänä joko lopettaa toimintansa tai sitten muodossa tai toisessa myydään. Myydään rahaa, fuusioidaan johonkin osakkeita vastaan, myydään tavalla tai toisella. Ja sen takia niin on niin kuin tosi tärkeää sen arvon kehittäminen. Ja jotta sitä voidaan arvoa kasvattaa, niin pitää niin kuin ymmärtää, mistä komponenteista se muodostuu, minkälaisiin niin kuin vaikutusmekaniikkoihin mitä siellä on. Ja sitten taas tämän niin kuin myyntikunnon kannalta, niin tavallaan se on vähän niin kuin sellaista samanlaista kuin, urheilukunto, että sitä niin kuin pitää vaalia, sitä firmaa pitää semmoisessa kunnossa, että tarvittaessa siitä voi luopua. Ja ennen kaikkea sillä, että sekin on vähän sellaista, että siinä pitää olla peruskuntoa ja sitten pitää olla sitä huippukuntoon virittäytymistä. Ja se on vähän niin kuin maraton, että hetkessä ei synny mitään, mutta pitkäjänteisesti toimimalla niin voidaan olla hyvässä myyntikunnossa. Ja nämä on nämä kysymykset, mitä tässä alustuksessa tänään käsitellään, eli tämän arvo ja sitten se myyntikunto. Ja otetaan tähän alkuun tämmöinen pieni verryttelykysymys. Kyllä, joo, olkaa hyvä, niin äänestetään. Ja, tavallaan tämän liiketoiminnan arvon ja yrityksestä kautta yrityksen arvon niin kuin määrittämisen kannalta, niin pelkistetysti sen määrittää ei niinkään yhtiön menneisyys, jossain määrin nykyisyys, mutta ennen kaikkea niin kuin tulevat kassavirrat. Ja mikä on liiketoiminnan velaton arvo perustuu tulevien kassavirtojen nykyarvoon, niin kuin hienosti sanotaan. Että mikä se niin kuin tulojen ja menojen tähän hetkeen niin kuin projisoitu arvo on. Ja siitä muodostuu sen yrityksen liiketoiminnan arvo. Jos tehdään niin sanottu liiketoimintakauppa, eli ostaja ostaa sen liiketoiminnan myyvältä yhtiöltä, niin silloin se niin kun maksettava raha menee sinne yhtiöön ja silloin sen arvo on tämä liiketoiminnan arvo, joka määrittyy siis kassavirtojen kautta. Sitten jos tehdään sen yhtiön osakkeista kauppaa, niin sitten otetaan siihen huomioon myös yhtiön nettovelat, onko siellä plus- vai miinusmerkkinen velka-asema, onko kassassa ja myyntisaamisessa enemmän rahaa kuin lainoissa ja ostoveloissa. Eli ihan samanlainen ilmiö kuin vaikkapa asuntokaupassa, että on myyntihinta ja velaton hinta, että ei sen ihmeellisempi asia. Mutta sitten jos niin kuin sanotaan, että tulevien kassavirtojen nykyarvo, niin sittenhän tullaan tähän niin kuin arviointikysymykseen, että mistä ihmeestä me tiedetään, mitä ne tulevat kassavirrat on ja miten niitä voidaan arvioida. No hyvin usein sitten tehdään sillä tavoin tietysti, että tehdään ennusteita tulevista kassavirroista ja sitten lasketaan sillä tavoin, että
lasketaan niin kuin vaikkapa käyttökate on näissä niin kuin hyvin keskeinen termi. Otetaan tämän vuoden käyttökate, viime vuoden käyttökate ja seuraavan vuoden käyttökateennuste. Lasketaan ne yhteen ja jaetaan 3, eli keskimääräinen tämmöinen käyttökatetaso arvioidaan. Ja sitten niin kuin määritetään, että kuinka monen vuoden käyttökatetta se liiketoiminnan arvo vastaa. Että kuinka monessa vuodessa se tavallaan niin kuin maksaa itsensä takaisin. Näissä sitten niin kuin markkinakäytäntö on asettunut sen tyyppiseen tilanteeseen, että jos meillä on tämmöinen niin kuin listaamaton yhtiö, joita siis on 99,96% yhtiöistä, niin niissä tämä niin kuin kerroin on selvästi matalampi, ja listatuissa yhtiöissä, joita on 0,04% yhtiöistä, niin se on selvästi korkeampi. Tämä nyt on vähän karikointia, mutta noin niin kuin suuntaantavasti. Ja silloin niin kuin se ajattelu menee sillä tavoin, että jos meillä on tämmöinen PK-yhtiö, joka on listaamaton, niin sen arvo on sellainen, että sen pitäisi käyttökatteella 3-5 vuoden aikana maksaa se kauppahinta takaisin. Että sellaista niin kuin arvoa, että jos tutkaatte yhtiönne käyttökatetta ja kerrotte sen 3, niin suunnilleen saatte käsityksen siitä, että mikä sen liiketoiminnan arvo on. No sitten taas tuolla niin kuin pörssimaailmassa, niin mä katsoin niin kuin tämmöisiä erilaisia rahastoyhtiöitä ja finanssiyhtiöitä, niin niillä se käyttökatekerroin oli nyt viimeksi, kun mä katsoin, niin suunnilleen 15. Ja niitä arvotetaan siis paljon korkeammalle. Se johtuu myös siitä, että se osake on niin sanotusti likvidi, eli siitä saa rahansa pois, kun yhden osakkeen myy vaikka 6 eurolla, niin seuraavana päivänä suunnilleen. Että se on yksi asia, mikä siihen vaikuttaa. Mutta toi on niin kuin se lähtökohta. Koitetaan arvioida tulevaa käyttökatetta, ja kun sitä ei pystytä varmasti arvioimaan, niin hyvin usein sitten katsotaan niin kuin 1 vuosi taaksepäin, tämä vuosi ja 1 vuosi eteenpäin, ja otetaan siitä se keskiarvo ja sitten tullaan tähän kerroinmatematiikkaan, joka siis listaamattomilla yhtiöillä tyypillisesti on tuommoista 3-4. Ja tästä niin kuin voisi ottaa tämmöisen esimerkin. Huomasin, että osa oli tuossa viime kuussa, tammikuussa mukana, kun puhuttiin rahoituksesta. Meillä oli silloin tämmöinen urakoitsija-keisi. Oli niin kuin kaksi urakoitsijaa, jolla on samanlaiset liikevaihdot ja samanlaiset käyttökatteet, ja silloin pohdittiin heidän niin kuin rahoitustaan. Niin tässä pohditaan nyt sitten heidän yhtiönsä arvon muodostumista, ja tässä on niin kuin, nämä Niilo ja Raimo, nämä omistajan mukaan nimetyt yhtiöt. Molemmilla on tuonne 500 000 liikevaihto, ja molemmat tekee 10% käyttökatetta. Sitten jos katsotaan tätä vähän pidemmälle, niin kuin sillä, että mitä tämän käyttökatteen lisäksi syntyy, niin nämä on vähän eri tavalla sitten rahoitettu. Ei mennä tässä nyt tähän yksityiskohtiin, tätä katsottiin viimeksi tuossa, mutta että tämä Niilon firma on rahoitettu niin kuin sillä tavoin, että hänelle myyntisaamiset kiertää nopeasti kassaan, ja toisaalta niin kuin hän pystyy neuvottelemaan pitkiä maksuaikoja tavarantoimittajien ja muiden suuntaan. Ja sitten hän pystyy myös saamaan pankista urakkatakauksia, takuutakauksia ilman, että hän panttaa rahaa vakuudeksi. Niin tavallaan hänellä ei ole kuin 15 tonnia kiinni tässä niin kuin liiketoiminnan niin kuin käyttöpääomassa. Taas tällä Raimolla menee vähän toistepäin. Hänellä on sellaisia asiakkaita, jotka vaatii pitkät maksuajat. Hänellä jää niin kuin 42 päivän kiertoon myyntisaamiset kiinni. Ja hänellä on akuutti rahapula sen takia, ja siksi hänen tavarantoimittajansa vaatii, että maksut maksetaan mieluummin heti. Ja hänellä jää taas tähän, niin kuin, ja taas niin kuin hän ei saa pankista takauksia muuta kuin raha vastavakuudella, niin hänellä sitoutuu tähän liiketoimintaan 117 000 euroa keskimäärin. Molemmilla on siis tämä 500 000 liikevaihto ja 50 000 käyttökate. Ja nyt jos niin kuin kysytään näiden yhtiöiden niin kuin arvoja, ja niin kuin, jos joku ostaisi näitä, niin molemmilla olisi se käyttökate 50 tonnia. Sitten jos me otetaan se kerroin 3, niin me ollaan 150 000 arvossa. Ja sitten ajatellaan, että tästä niin kuin sitoutuvasta rahasta puolet rahoitetaan velalla ja puolet omalla pääomalla.
niin huomataan, että Raimo on huomattavasti velkaantuneempi kuin Niilo. Ja se tietysti, jos tehdään niin kuin osakeyhtiön osakkeista kauppaa, niin pitää ottaa huomioon tässä ja tullaan siihen lopputulokseen, että tuon Niilon firma on 56% arvokkaampi kuin Raimon johtuen ei niinkään liikevaihdosta eikä niinkään kannattavuustasosta, vaan siitä liiketoimintamallista, joka tällä Niilolla on paljon tehokkaampi ja ostajan on helpompi siihen lähteä. Tietenkin niin kuin viisas ostaja ostaisi halvalla tuon Raimon liiketoiminnan ja muuttaisi tämän liiketoimintamallin Niilon kaltaiseksi, jolloin hän loisi niin kuin itsellensä huomattavaa arvon nousua sillä, että hän on pystynyt muuttamaan sen liiketoimintamallin, joka niin kuin tietenkin tällainen paperilla on helppo sanoa, mutta käytännössä vaatii hyviä neuvottelutaitoja ja montaa osaamista. No sitten kun vähän skaalataan, puhutaan niin kuin kasvusta, niin mitä sitten kun molemmat yhtiöt kymmenkertaistuu ja säilyttää saman käyttökatetason, puhutaan 5 miljoonan liikevaihdosta ja 500 000 käyttökatteesta ja sitten niin kuin pikkasen samankaltaisista myyntisaamisten kierrosta ja ostolaskujen kierrosta. Tässä on pikkasen fiksattu näitä, mutta niin kuin ideana samansuuntainen, niin huomataan, että ja myös täällä niin kuin urakka- ja takuajan takauksissa toisella niin kuin pankkitakauksia tai urakkatakauksia ilman rahavastavakuutta ja toisella rahavakuutta vastaan, niin huomataan, että tämä kasvu, Niilo pystyy kasvamaan ilman, että hänen liiketoimintamallinsa sitoisi lisää pääomaa. Eli tältä osin niin tämä liiketoimintamalli on niin rahoituksellisesti skaalautuva, tietenkin asiakashankinnan ja tuotantokapasiteetin osalta ei, mutta rahoituksellisesti kyllä, kun taas tämän Raimon liiketoimintamalli sitoo huomattavasti lisää rahaa kasvun myötä ja siinä mielessä ei ole niin kuin skaalautuva rahoituksellisesti. Nyt jos kysytään näiden arvoja ja mennään taas tällä samalla logiikalla, käyttökate kertaa 3, niin me ollaan 1,5 miljoonassa. Jos olisi käyttökate kertaa 4, niin oltaisiin 2 miljoonassa, mutta ajatellaan nyt yksinkertaisuuden vuoksi, että ollaan käyttökate kertaa 3, 1,5 miljoonassa ja sitten ajatellaan, että tuosta sitoutuvasta rahasta niin sitä rahoitettaisiin velalla. Onko se mahdollista vai ei, niin on tietysti tapauskohtainen kysymys, mutta jos nyt ajatellaan niin silloin se velka sitten leikkaisi tätä osakekannan arvoa ja toisella sitä olisi milli ja toisella käytännössä 0, jolla näiden niin kuin samanlaista bisnestä tekevien yhtiöiden arvot molemmilla niin kuin kasvaisi selvästi, mutta tällä Niilolla selvästi enemmän ja tuo ero kasvaisi aika isoksi. Eli tavallaan niin kuin, tässä mun mielestä mä koitin tällä niin kuin pelkistää sitä, että mistä komponenteista tällainen niin kuin yrityksen arvo muodostuu. Me nähdään siitä, niin kuin, että mikä on sen kannattavuuden merkitys. Me nähdään tästä, mikä on sen kasvun merkitys. Mutta me nähdään myös tässä, niin kuin, että mikä on sen liiketoimintamallin merkitys tämän niin kuin rahan sitoutumisen kannalta. Ja huomataan, että kaikilla näillä on selkeä merkitys tässä. Ja silloin juuri näihin asioihin, niin kuin kasvuun, kannattavuuteen ja tähän niin kuin liiketoimintamallin pääoman sitomiseen pitäisi kiinnittää huomiota. Ja sitten tietysti sen lisäksi myös siihen, että miten tuota kerrointa voitaisiin nostaa. Kerrointa voidaan nostaa sillä, että tehdään niin kuin ennustettavampaa siitä liiketoiminnasta, jolloin sen ostajan riski kasvaa. Että jos tämä esimerkiksi toisella vuositulos heittelisi hirveästi ja toisella olisi hyvin tasainen kuin junan meno, niin toki niin kuin hänen kertoimensa olisi todennäköisesti parempi, vaikka keskimääräiset käyttökatteet olisikin samoja. Tämä on niin tämmöinen niin kuin pelkistys tästä sinänsä niin kuin kompleksisesta jutusta. Mutta että jos me palataan niihin pörssiyhtiöihin seuraavaksi ja pohditaan hetki sitä, niin otettaisiko me nyt ne niin kuin äänestystulokset tähän hetkeen? Yes, eli täällä näyttäisi nyt siltä, että Admin.com ja SRV on melkein tasoissa
Eli Admincomia on 38% äänestänyt ja SRVtä 36%. Sitten kolmantena on keskisuomalainen 13%. Sitten on Martela 8% ja Stockmann 6%. Joo, hyvä, mielenkiintoinen tulos. Varmastikin on sillä tavoin, että jos me olisimme arvioineet vaikka 15 vuotta sitten tätä tilannetta, niin Stockmann olisi ollut ihan ylivoimainen näistä. Mutta nyt jos katsotaan tässä hetkessä, niin tässä on niin kuin tavallaan liikevaihdon ja markkina-arvon mukaan laitettu nämä niin kuin 9 yhtiötä tuohon kartalle. Ja niin kuin nähdään sillä tavoin, että itse asiassa niin kuin liikevaihto näiden 9 osalta ei kauheasti niin kuin määritä markkina-arvoa näiden 9 osalta. Tässä on niin kuin hirveän pieni otos, mutta nämä. No sitten on myös niin kuin tase, jossa siis toisella puolella on oma pääoma ja velat ja toisella puolella on sitten omaisuus. Tässäkin niin kuin nähdään, että tasekaan ei näiden kohdalta määritä sitä, että mikä on arvokas yhtiö ja mikä ei. Että tase voi olla etu, mutta tase voi olla myös rasite, jos se sitoo paljon niin kuin omaa pääomaa tai paljon velkoja. Vähän niin kuin tuossa äskeisessä urakoitsija-keisissä, niin siinähän oli sillä Niilalla oli kauhean kevyt tase ja sillä Raimolla oli kauhean raskas tase ja Niilan business oli arvokkaampi kuin Raimon juuri siitä johtuen. Mutta niin nyt tämä vastaus, mä olen hirveän iloinen siitä, että 38% on ollut täysin niin kuin oikealla jäljellä ja täysin oikeassa vastauksessa. Nimittäin tämä on tämmöinen, yksi näistä 9, eli Admicom on arvokkaampi kuin kaikki muut 8 yhteensä. Nämä on viime perjantain pörssikursseja. Et viime perjantain pörssikursseilla niin Admicom oli 574 miljoonan arvoinen. Stockmann oli muistaakseni 89 miljoonan arvoinen. SRV oli muistaakseni noin 150 miljoonan arvoinen. Keskisuomalainen muistaakseni 250. Trainers House oli muistaakseni 9 miljoonaa. Sitten nämä niin kuin Investors House, jonka toimitusjohtaja mä olen, ja Ovaro, jonka hallituksen puheenjohtaja mä olen, niin ne oli siellä 35-40 miljoonan euron kieppeissä. Mutta siis tämä on niin kuin hämmästyttävää sinänsä, että on Jyväskylästä lähtöisin oleva Admicom on yhtä arvokas kuin nämä kaikki 8 muuta yhteensä, vaikka olkoonkin niin, että tässä on niin kuin hyvin tunnettujakin yhtiöitä. Ja nyt tässä niin kuin tulee se kysymys, että sanotaan, että markkina on aina oikeassa ja niin kuin määritelmällisesti näin on. No sitten kriitikko voi kysyä, että onko näin todella. Ja se on hyvä kysymys, mutta että jos me niin kuin aletaan vähän niin kuin miettiä niin kuin sitä, että mikä tämä niin kuin Admicom on ja miten se on niin kuin onnistunut luomaan tämmöisen arvon tälle yritykselle. Tämä on ehkä niin kuin suomalaisessa mitassa ääriesimerkki, mutta tämä on niin kuin silloin opettavainen ja valaiseva esimerkki, ja sen takia mä niin kuin otan sen tässä. Eli tämä on siis vuonna 2004 perustettu. Tämä on edelleen yrittäjävetoinen yhtiö. Tässä on selkeä pääomistaja, joka on niin kuin osaa tämän bisneksen ja on luonut tämän ja vaikuttaa vahvasti siinä. Niin kuin tuossa sanotaan, että ohjelmisto- ja tilitoimistokumppani. Tämä on niin kuin periaatteessa lähtenyt vähän, jos pikkasen oikaisee, niin vähän niin kuin tämmöinen niin kuin talotekniikka-urakoitsijoiden niin kuin hallinto- ja taloushallinto toimintojen hoitamisesta ja niiden niin kuin digitaalisista ratkaisuista liikkeelle. Ja sitten sieltä lähtenyt kasvamaan ja kehittymään, ja tästä on muodostunut, tässä lukee SaaS, eli vähän niin kuin tämmöinen alustatalouden ilmiö. Ja kehittynyt tosi hienosti, niin kuin nämä luvut kertoo. Ja sitten jos me katsotaan niin kuin, niitä lukuja, niin tuossa kuvassa näkyy niin kuin, liikevaihto, joka on niin kuin vahvasti kasvussa.
Tässä on 2016-2020 niin kuin erittäin vahvat liikevaihdon kasvuluvut. Kuitenkin huomio kiinnittyy siihen, että niin kuin lainausmerkeissä vain 22 miljoonan liikevaihto, kun muistetaan, että markkina-arvo oli 574 miljoonaa. Ja sitten toi EBITDA tuossa sinisellä, siis EBITDA on suunnilleen sama kuin käyttökate, niin kuinka hienosti se on kasvanut. 1,9 tasaisesti noussut jo 9,6, ja sitten vielä niin kuin se, vielä niin kuin semmoinen hieno elementti tuossa on, että tavallaan jos katsotte tuosta, niin toi niin käyttökatemarginaali, käyttökatteen osuus liikevaihdosta, niin suhteellisesti kasvaa koko ajan, mikä on luonteen omasta silloin, kun on tämmöinen alustatalouden business, joka menee hyvin. Eli tässä on niin kuin tavallaan kannattavan kasvun kaikki elementit. Että tässä on, tämä on lähtökohtaisesti kannattava. Tämä on ollut hyvin kannattava jo vuonna 2016. No sitten tämä on niin kuin skaalautuvasti kasvanut. Eli kun on kysymys alustataloudesta ja alustapalvelusta, niin ikään kuin kun uusia yhtiöitä liittyy siihen, asiakasyhtiöitä liittyy siihen palveluun, niin se asiakkaan hankinnan marginaalikustannus on olematon. Ja myös sen niin kuin tuotantokustannus on olematon, eli liikevaihto kasvaa nopeammin kuin kulut kasvaa, jolloin puhutaan niin kuin skaalautuvuudesta ja sen tuloksen skaalautuvuudesta. Ja niin kuin, tässä on nämä kaikki. Ja sitten tietysti se olennainen kysymys on se, että näytöt on vahvat, tilanne on hyvä, mutta että mikä se tulevaisuus on, että voiko se jatkua löytyykö se tuleva kasvu sitten niin kuin, edelleen Suomesta vai Suomen ulkopuolelta, löytyykö se talotekniikka-alalta vai joltain toiselta teollisuuden aloilta ja niin edelleen. Mutta tämä on niin kuin ihan niin kuin huikea esimerkki mun mielestä siitä, kuinka vuonna 2004 perustettu yrittäjävetoinen yhtiö on luonut tämmöisen markkina-arvon, joka ylittää näiden 8 muun arvon. Mieletön tarina. No niin. No sitten ajatellaan tätä myyntikuntoa ja yrityksen arvoa, niin seuraava kysymys. Kenen tulisi vastata yrityksen arvosta, sen kehittämisestä ja myyntikunnosta? Tässä on 5 vaihtoehtoa: omistaja, hallitus, toimitusjohtaja, talousjohtaja, konsultti. Eli avataan taas seuraava polli. Ja mennään sinä aikana sitten sillä eteenpäin, että pohditaan tai kerrotaan vielä nämä niin kuin peruselementit. Että jos me katsotaan nämä niin kuin ikään kuin talousmatematiikan peruselementit tämän arvonmuodostuksen suhteen, niin varmaan tämä käyttökate siinä niin kuin arvonmäärityksen perustana, se on ottanut vakiintuneen aseman. Samoin tämä käyttökatekerroin, jota tuossa on kuvattu. Ja sitten tietysti se niin kuin, nettovelkojen merkitys joka plusmerkkisenä nostaa arvostusta ja miinusmerkkisenä laskee arvostusta. Ihan vähän niin kuin asunto-osakeyhtiöissä, että jos on paljon yhtiölainaa, niin maksetaan pienempi summa asunto-osakkeesta, niin se tässäkin on. Mutta sitten näiden lisäksi tavallaan, niin tämä ei ole pelkkää matematiikkaa tietenkään, niin on muutama tosi tärkeä juttu. Ja tämä liiketoimintamalli on silloin niin kuin ihan ytimessä. Niin kuin strategia ja liiketoimintamalli, että mihin liiketoimintaan yhtiö itsensä asemoi, kuinka hyvin se siinä suoriutuu ja onko sillä löydettävissä tämmöinen niin kuin äsken Admicomin kautta kuvaamani niin kuin kannattavan kasvun mahdollisuus, vai onko se sitten niin kuin kenties enemmän menossa siellä, niin kuin kaikki tiedetään, että Stockmania painaa tämä retail, vähittäiskaupan muutos ja murros ja nettikaupat ja monta muuta. Nämä kysymykset, eli tämä liiketoimintamalli on sit itse asiassa se kenties niin kuin suuri ajuri, joka sitten näyttäytyy käyttökatteena ja velkaisuutena ja niin edelleen. Ja taas niin kuin sitten, jos kysytään, että mistä
mistä tämä liiketoimintamalli ja strategia sitten saa juontonsa, niin kuinka ollakaan me tullaan sitten hyvin äkkiä yrittäjiin, omistajiin, johtoon, avainhenkilöihin. Tuossa siinä rakennusurakointikeisissä, niin siinähän oli ikään kuin kaksi kuvitteellista urakoitsijaa, joista toinen onnistui rakentamaan liiketoimintamalli, jossa oli vähän pääomaa sitova ratkaisu ja toisella taas pääomaa sitoutui enemmän. Tuossa Admincomin hankkeessa taas oli, tai yrityksessä niin kuin oli hienosti nähty se niin kuin alustatalouden ja digitalisaation mahdollisuus taloushallinnon ja hallinnon rutiinien tehostamisessa ja luotu siitä liiketoiminta, joka loi sitten sen skaalautuvan kannattavan kasvun. Eli tavallaan, ja kuka tämän niin kuin on alun perin sanonut, mutta siis se ajatus siitä, että ihmisistähän tämä on kiinni, että hyvä johto saa huononkin liiketoiminnan kukoistamaan, mutta niin hyvää bisnestä ei olekaan, etteikö huonolla johdolla niin aikaa myöten oltaisiin vaikeuksissa. Ja sen takia, niin kun, jos vaikka kysyy pääomasijoittajilta, niin kun, että mitä asioita he katsoo kun he arvioi sijoittamista joihinkin yhtiöihin, niin sieltä tulee useasti niin kun just sen toimialan kasvunäkymät, sitten sieltä tulee niin kun se liiketoimintamalli ja sen uskottavuus, ja sitten se tiimi, eli se ketä siinä on ja mitä näyttöjä heillä on, ja kuinka sitoutuneita he sitten ovat. Niin tässä yhteydessä on myös niin kuin tosi mielenkiintoinen näkökulma se, että itse asiassa niin kuin, nyt kun puhutaan niin kuin yrittäjyydestä ja yritysten omistamisesta, niin se menee läpi niin kuin koko tämän 280 000 yhtiön. Et vaikka me otettaisiin 0,04% yrityksistä, jotka on pörssilistattuja, niin niistä itse asiassa yli puolet on sellaisia, että sieltä tunnistetaan niin kuin henkilö- tai perheomisteisuus sillä tavoin, että vähintään 10% on jollain taholla, joka on tämmöinen niin kuin ankkuriomistaja tai parhaassa tapauksessa vielä niin kuin voi olla korkeampikin omistusosuus, mutta niin kuin jopa pörssiyhtiöistä niin ne on yrittäjävetoisia omalla tavallaan, iso osa niistä. Me ei ehkä aina vaan huomata niistä, kun me pidetään niitä helposti instituutioina. No joo, mutta tavallaan niin tuossa on myös niin kuin se niin kuin tärkeä juttu, että jos haluaa sitä oman yrityksen niin kuin arvoa ylläpitää ja sitä myyntikuntoa ylläpitää, niin kuin yrittäjän itsensä, niin siis Katja Rajala on kirjoittanut tästä hienon kirjan viime vuonna, jonka nimi oli Yrittäjänä olemisen taitoja. Juuri tämmöisistä asioista niin kuin yrittäjän pitäisi pitää huolta niin kuin myös tässä niin kuin yrityksen arvonäkökulmassa, koska niin kuin myös sillä omistajayrittäjällä silloin niin kuin sen osaamisella, sillä sen niin kuin omalla arvolla, hänen niin kuin se arvottuu osittain myös sen ihmisen kautta. Ja sen takia se on äärettömän tärkeä kysymys. Tärkeä kysymys on myös se, että arvokas yritys ei koskaan voi olla riippuva yhdestä tai kahdesta ihmisestä. Jos se on liian riippuva yhdestä tai kahdesta ihmisestä, niin silloin se äsken kuvattu kerroin laskee hyvin nopeasti, koska niin kuin henkilöriski kasvaa silloin kohtuuttomasti. No joo, sitten pitäisikö meidän katsoa se Pollin kyselyn vastauksia, että minkälaisia ajatuksia siinä syntyy. Täällä on 66% äänistä on hallitus, 34% omistaja, 27% toimitusjohtaja, 15% talousjohtaja ja sitten 2% vielä myöskin tuo ulkoistettu konsultti. 66% hallitus ja paljonko oli omistaja? 34. 34, siinä olisi jo 100%. Joo, toi oli tuommoinen kysymys, että siinä voi siis niin kuin vastata useamman vaihtoehdon. Joo, se on oikeastaan aika hyvä tulos niin kuin siinä mielessä, että niin kuin kaikkien näiden niin kuin varmaan pitäisi omalta osaltaan vastata siitä, mutta kyllähän tämä niin kuin siis niin kuin omistajan ja omistajia edustavan hallituksen homma ennen kaikkea.
kaikkea niin kuin sit on, että siinä mielessä niin kuin erittäin kohdallaan oleva näkemys. Kaikki toki omalla roolillaan, mutta jos kysytään, että kuka varsinkin ja viime kädessä, niin omistaja ja edustava hallitus toki. No sitten jos niin kuin mietitään tämmöisiä niin kuin ikään kuin tämän arvostuksen, yrityksen arvon ja sitten tämän ikään kuin, myyntikunnon niin kuin tämmöisiä sudenkuoppia, että mikäs niin kuin voisi mennä pieleen, ja missä ehkä tyypillisesti on, niin tämän matematiikan ohella niin nostaisin, ja tuon mitä äsken puhuttiin johdosta, niin nostaisin noin 2 asiaa, että ollaanko varmasti nyt niin kuin nähty, mihin tämä toimiala on kehittymässä ja osataanko asemoida itsemme siihen oikein. Viittaan tässä niin kuin kuinka niin kuin vaikkapa Stockmann ja Admicom niin kuin, sanotaan niin kuin vuonna 2004 Stockmannin markkina-arvo oli varmaan 2 miljardia ja Admicom perustettiin. Että ne on niin kuin osanneet asemoida itsensä hienolla tavalla. Ja sitten tämä yksi semmoinen niin kuin sudenkuoppa on liikeidean mutkikkuus. Että jos liikeidea on kauhean moniulotteinen tai monimuotoinen, niin voi olla, että sit ulkopuolelta sitä katsova ei osaa arvostaa sitä samalla tavalla kuin siellä sisällä oleva. Ja sen takia niin vaikuttaisi siltä, että ne, jotka yrityksiä arvottaa, saati ne, jotka yrityksiä ostaa, niin ovat viehättyneet fokusoituihin, yksinkertaisiin, pelkistettyihin liikeideoihin, joka on niin kuin hyvä ottaa huomioon silloin, kun sitä niin kuin yrityksen arvoa pitkäjänteisesti kehittää tai kun sitä niin sanottua myyntikuntoa rakentaa. Joku voi sanoa sen niin kuin rönsyjen karsimiseksi, se on vähän niin kuin saman asian toinen puoli, mutta niin kuin monessa liikeideossa pitäisi olla se kova ydin, aika yksinkertainen ja pelkistetty. No sitten ottaisin tähän loppuun yhden näkökulman, joka on tämmöinen, että jos niin kuin sanotaan sillä, että listaamattomien niin kuin pienten ja keskisuurten yhtiöiden tämä käyttökatekerroin on vaikka 3 ja 5 välillä, siitä on tullut vähän sellainen opinkappale, että niin kuin siellä tasolla niin kuin aletaan miettiä sitä. Ja sitten samanaikaisesti niin kuin pörssiyhtiöillä on sanotaan nyt 20-30, no ne on vähän isompia ja niin kuin ennustettavampia siinä mielessä, mutta tuo ero on ihan hirveän iso. Niin tavallaan, niin kuin, että tulee kysymys, että no, eikö nyt olisi aika mielenkiintoista sitten listautua, koska sehän on yksi tapa luoda sitten tätä arvoa, varsinkin jos uskotaan, että niin kuin pienellä tai jonkinlaisella niin kuin aikavälillä ja onnistuneella kasvulla, niin toi kerroin kasvaisi noin paljon. Ja varmaan niin kuin totta näin, mutta aina asiassa on tietysti useampia puolia. Se niin kuin yrityksen kasvattaminen ja kannattavana pitäminen ei ole aina ihan helppoa ja sitten listautumisessa on omat haasteensa ja listalla olossa on omat haasteensa ja niin edelleen. Ja sitä kohti pyrkimisessä on omat riskinsä, mutta tavallaan niin kuin tämmöinen ajatus, mikä tuohon on kirjattu, että niin kuin, mikä mun mielestä niin kuin sopii hirveän hyvin, niin on tämä, että matka unelmasta pörssiyhtiössä on tänään lyhyempi kuin koskaan aikaisemmin. Tämä ei ole niin kuin mun ajatus, vaan mä olin kesällä 2018 tuon analyysitalo Inderesin toimitusjohtaja Mikael Rautasen kanssa lounaalla ja me keskusteltiin sitten joistain asioista siitä ja sitten Mikael niin kuin siinä lounaan yhteydessä sanoi tämän ja mulle jäi jotenkin niin kuin lähtemättömästi se mieleen, koska juuri noin se on. Ja mun mielestä sen takia niin itse kannustan kovasti niin kuin sellaisia yrittäjiä, jotka kokee niin kuin kutsua tähän suuntaan, niin miettimään tätä vaihtoehtoa ja ikään kuin sen tueksi, niin me on Suomen yrittäjissä rakennettu tämmöinen 365 päivässä pörssiin valmennusohjelma. Tätä on toteutettu nyt vuonna 2019 ja vuonna 2020. Tässä on yhteensä ollut mukana 54 yritystä. Niistä ensimmäinen eli TAM Turbo oli listautumassa noin vuosi sitten ja oli jo ihan loppusuoralla, mutta sitten Sulzer-niminen megaluokan konserni osti niin kuin osuuden siitä ja
lähti kehittämään sitten tämmöistä teollista yhteistyötä. Nyt on niin kuin toinen, eli Neptum on IT-talo, on juuri listautumassa, ja itse mä arvioin, että näistä 54 semmoinen 5-10 tulee listautumaan tässä tulevien vuosien aikana. Ja tästä on nyt sitten niin kuin kuukauden päästä niin tämmöinen vastaava webinaari tulossa, että se, joka kokee niin kuin yhtään kiinnostavana tällaisen ajatuksen, että voisiko mun yritys vaikka 3, 4 tai 6 vuoden päästä ollakin pörssiyhtiö, niin tervetuloa mukaan tuohon maaliskuun webinaariin ja sitten kenties tuohon tänä vuonna alkavaan valmennusohjelmaan. Ne on semmoisia niin kuin 3-4 päivän valmennussettejä. Näin. Ihan loppuun vielä, jos mulla oli pakko ottaa tähän kuva myös Investors Housesta, ja tavallaan kun mä oon tässä niin kuin sitä ennustettavia kassavirtoja, kasvavia kassavirtoja kuvannut, niin vähän niin kuin mekin koitettu meidän yhtiötä kehittää sillä tavoin, että tuossa on nyt sitten meidän tämmöinen 12 kuukauden rullaava tulos viimeisen 6 vuoden ajalta, niin noin sitä on koitettu kehittää, ja että ikään kuin sit me ollaan tehty niin kuin viimeisten 10 vuoden aikana varmaan 100 yrityskiinteistö- ja rahoitusjärjestelyä, ja on siis nyt tämän vuoden alusta aloitettu myös tarjoamaan tällaista palvelua niin kuin muille yhtiöille, ja jos joku kokee kiinnostusta, niin autamme mielellään kyllä sekä rahoitusasioissa että sitten yrityskauppa- tai kiinteistökauppa-asioissa. Mutta Heidi, tässä alustus, ja jos jotain niin kuin kysymyksiä tai kommentteja on, mitä voidaan nyt käsitellä, niin meillä on hetki aikaa. Kiitoksia mun puolesta. Kiitos Petri. Tällä hetkellä pari kyssäriä on tullut. Joo. Ja lähdetään liikkeelle tuommoisesta, että millä tavoilla vanhemman elämäntavaksi muodostuneen yrityksen arvoa kannattaisi lähteä kehittämään ihan aluksi? Joo, toi on niin kuin älyttömän hyvä kysymys, koska meillä on samaan aikaan, jos sallitaan tämmöinen niin kuin elämäntavaksi muodostuneen yrityksiä paljon, ja sitten samaan aikaan on myös niin kuin uusia alkavia yrittäjiä, jotka niin kuin lähtee vaikkapa ihan samalle alalle ja lähtee niin kuin tyhjästä liikkeelle, niin varmaan olisi niin kuin mielekästä, että syntyisi enemmän yrityskauppoja, joilla löytyisi myös uusia omistajia näille uusille yrityksille, ja se on niin kuin yksi asia, että rakennettaisiin semmoisia niin kuin omistajavaihdospolkuja, jossa se voisi hallitusti tapahtua se vaihdos ilman, että se henkilöriski, joka näihin omistajan vahvasta roolista johtuen aina liittyy, se on vahvuus ja myös samalla riski. Mutta että mun mielestä nuo perusasiat, että laittaa niitä perusasioita sillä lailla kuntoon, että se ikään kuin käyttökatetaso on niin kuin, mielellään vähän kasvava ja tasainen, ei poukkoileva. Se on yksi. Sitten toinen on se, että katsoo sen liiketoimintamallin sillä, että onko siellä niin kuin pääomatehokkuudessa parannettavaa. Mä viittaan siihen, mikä oli tämä Niilo ja Raimo keisi, ja niin kuin mä näen ihan hirveästi yrityksiä, jotka niin kuin ovat niin kuin tottuneet tiettyyn olotilaan, eivätkä huomaa niitä tehostamismahdollisuuksia, jotka voivat luoda paljon arvoa sille. Ja sitten ehkä niin kuin etsiä niin kuin omista vahvuuksista ja siitä toimialan kehityksestä joku juttu. Se voi olla joku niin kuin asiakas tai joku tuote tai segmentti, joku juttu, joka on kiinnostava ja jossa on kasvunäkymä. Niin periaatteessa noista kolmesta niin kuin 1, 2 tai vaikka kaikki, jos laittaa, niin siitä se lähtee se arvon kehitys. Mikäs oli toinen kysymys? Sitten täällä on tullut pari muutakin tässä vastauksen aikana, mutta täällä oli tämmöinen
toimialakysymys, eli mitkä toimialat ovat sellaisia, mitä kannattaa välttää tai hakeutua pois arvonmuodostuksen vinkkelistä, vai onko tällä väliä? Niin siis se on vähän myös niin kuin sellainen juttu, että mitä itse osaa. Että niin kuin, jos mä yrittäisin mennä vaikka matkailubisnekseen, niin tuskinpa siitä mitään tulisi. Mutta jos mä koitan toimia siinä, mitä mä oon 30 vuotta opetellut, niin siitä voi tulla jotain. Et se on mun mielestä niin kuin kaikilla aloilla pärjää niin kuin kaikkina aikoina, jos on, niin kuin, tekee niitä juttuja, mitä osaa ja mistä tykkää. Se on niin kuin yksi. Mutta sitten tietysti niin on niin kuin erilaisia mahdollisuuksia. Ja niin kuin, kyllähän nämä isot niin kuin muutostrendit on tietysti sellaisia, mihin pitäisi osata asemoitua. Tuossa alustuksessa tuli niin kuin vähän ehkä turhankin osoittelevasti esiin tämä niin kuin alustatalouden mahdollisuus versus sit vaikka tämä vähittäiskauppa. Se on niin kuin hyvin ilmeinen esimerkki siitä. No, sitten vaikka tässä meidän bisneksessä, missä me toimitaan niin kuin hyvin paljon täällä niin kuin esimerkiksi asuntojen rakennuttamisen, omistamisen, vuokraamisen, kaupan alalla, niin se on sellainen perustarve. Se on iso alue, se on perustarve, se on ennustettava. Mun mielestä niin kuin sellaiset bisnekset on älyttömän hyviä, missä on niin kuin ennustettavuutta. No, tämä on tietysti sellainen, että joka toimialalta löytyy mahdollisuuksia ja sitten on nämä niin kuin isot trendit, jotka pitäisi huomioida. En mä oikein halua nyt lonkalta nimetä jotain niin kuin ihan auringonlaskun tai ihan niin kuin auringon nousun alaa, mutta hyvä kysymys se kuitenkin. Olisiko sitten seuraava? No sitten täällä kysytään, että miten näet oikean ostajan löytymisen merkityksen yrityksen arvon määrityksessä? Lainausmerkeissä oli tämä oikea ostaja. Joo, se on tosi hyvä kysymys, koska niin kuin, mikä se on se oikea ostaja, että joskus mä törmään niin kuin semmoisiin tilanteisiin, jossa pitkän niin kuin linjan yrittäjä, joka on niin kuin elämäntyönsä rakentanut, niin kokee myös niin kuin tärkeänä sen, että se toiminta voisi jatkua jossain muodossa ja arvostaa sitä ja kokee sillä tavoin, että hän on löytänyt oikean ostajan, kun hän on löytänyt tavallaan semmoisen henkisen yhteyden siihen, että missä muodossa se jatkuu, ja se on tärkeää. No sitten myös, niin kuin, jos me ajatellaan sillä päin, että se oikea ostaja on se, joka maksaa kovimman hinnan, niin tavallaan silloin pitäisi niin kuin lähteä ajattelemaan niin päin sitä asiaa, että niin kuin mikä se on se hyöty sille ostajalle. Ja silloin niin kuin, tulee mieleen sellaisia, että saako se ostaja jonkun niin kuin erityisen osaamisalueen siitä, jolla se pystyy niin sanotusti vivuttamaan sitä omaa liiketoimintaansa enemmän vielä kuin mitä se itse myytävä liiketoiminta on, tai voiko siihen kauppaan liittyä sellaisia piirteitä, että esimerkiksi nämä arvostuskertoimet voisi niin kuin sen kaupan myötä nousta, voiko siihen liittyä sellaisia elementtejä, että joku niin kuin pieni bisnes liitettynä isompaan, voimakkaampaan, vaikka rahoituskykyisempään kokonaisuuteen voi kasvaa nopeammin, eli pitäisi hakea niin kuin näitä niin kuin synergia niin sanotusti mahdollisuuksia. Silloin tavallaan niin kuin päästään niin kuin just siihen niin kuin parhaaseen kauppaan niin kuin taloudellisesti. Mun mielestä niin kuin hyviä ostajia voivat olla ne, jotka tarjoavat samanhenkistä jatkuvuutta, mutta niitä voivat olla myös ne, jotka tarjoavat sellaisen niin kuin synergisen vivutusmahdollisuuden sille liiketoiminnalle, koska silloin he pystyvät niin kuin maksamaan siitä isomman summan kuin joku niin kuin toinen pystyisi. Täällä kaivataan
vinkkejä siihen, että miten esimerkiksi hinnoitella erikoisosaaminen yrityskaupassa tai omat keksinnöt. Ja sitten taas toisaalta siihen, että jos on yksin yrittäjällä pienehkö liikevaihto ja oikeastaan ainoat työvälineet on ne tietokoneet, niin olisiko sulla vinkkejä tämmöisiin tapauksiin? Siis tämä erikoisosaaminen ensin, niin se on mun mielestä just sellainen, että mitä mä äsken kuvasin sitä niin kuin synergiaa, että sit pitää löytää sellainen ostaja, joka pystyy hyödyntämään sitä erikoisosaamista, että siis niin kuin, sen erikoisosaamisen pitää niin kuin näkyä joko niissä erikoisosaamisen pitää näkyä joko niin kuin erikoistulosluvuissa, tai sitten se pitää olla niin kuin hyödynnettävissä siinä ostavassa organisaatiossa siten, että se luo siellä niin kuin paranevia tuloslukuja. Et niin kuin, jos mä nyt vähän tylysti sanon, niin osaaminen itsensä takia ei välttämättä näissä niin kuin yrityksen arvonmuodostuksissa pelkästään ole, vaan sille pitää löytyä se, että miten se muuttuu kassavirraksi. No sitten tämä yksinyrittäjä, niin mun mielestä, siis tämä on mun mielestä hirveän hyvä kysymys, että siis mun mielestä niin kuin sillä hirveä sääli, että on yksinyrittäjiä, jotka sitten haluaa niin kuin jäädä niin sanotusti eläkkeelle, ja heille olisi järkevää niin kuin jollain mekaniikalla ikään kuin tämmöinen vaikka oppipoika kisällimestari systeemillä luovuttaa se liike jollekin seuraajalle. Mutta samaan aikaan on niitä, jotka niin kuin isolla riskillä perustaa uusia yrityksiä ja epäonnistuu, mutta heidän olisi huomattavan paljon niin kuin riskituottomielessä edullisempaa ostaa sitten olemassa oleva liiketoiminta ja siihen niin kuin oppipoika kisällimestari menetelmällä mennä sisään. Ja tietenkin, anteeksi, niin kuin vähän yskityttää, niin esimerkiksi tämä Suomen yrittäjien yrityspörssi ja muut niin kuin, tuo tähän niin kuin elementtejä, mutta siinä on mun mielestä vielä paljon tekemistä. No entäs sitten, jos on sellainen tämmöinen työvoimaraskas ala, eli henkilöstöä on paljon, niin mitkä olisi sun mielestä siihen taas vinkkejä sitten, miten sitä yrityksen arvoa voisi kehittää? No, periaatteessa niin vaikea sanoa, että onko siinä niin kuin lähtökohtaisesti niin hirveästi eroa, onko se sitten työvoimavaltainen tai pääomavaltainen tai asiakas- tai tuotantokeskeinen, mutta tietenkin niin kuin, sen niin kuin ennustettavuuden ja sen joustavuuden ja sen ikään kuin pääoman sitomisen kannalta, mitä kuvasin näillä keiseillä, niin itse asiassa semmoinen niin kuin itsellä ydintoiminta ja verkostoon ulkoistetut muut toiminnat, niin semmoinen malli saattaa olla niin kuin sen arvonmuodostuksen ja sitten kasvumahdollisuuksien ja myös niin kuin kansainvälisten liittoumien kannalta niin kuin yllättävän tehokas. Ja nyt kun me mennään tähän niin kuin alustatalous- ja etätyöaikaan, niin en väitä, mutta minulla on pikkainen sellainen kutina, että tällaisille niin kuin itsellä se kova ydin ja sitten verkostoituminen muiden kanssa, niin saattaa vielä niin kuin sitä, se on nyt vahva ilmiö jo, mutta saattaa niin kuin entisestään vahvistaa sitä, että mä jossain sanonut sillä, että sen mitä voi tehdä kotoa, niin sen voi tehdä tai teettää missä päin tahansa maailmaa. Että tämä etätyö saattaa muuttaa tätä niin kuin työnjakoa eri maiden välillä aika lailla ja eri vaikka niin kuin verotusolosuhteiden välillä oikeasti aika lailla. Ja ei ainoastaan niin kuin ikään kuin yrityksen työnantajan näkökulmasta, mutta myös niin kuin ihmisen työntekijän näkökulmasta. Että siinä voi olla niin kuin aikamoisia innovaatioita edessä. Jep. Meillä on nyt aika täynnä, niin
Täällä on vielä muutamia kysymyksiä, mitä ei keretty käsitellä. Jonkun verran noita tuossa tuli. Niin sopiiko Petri, että mä laitan sulle koostetta noista kysymyksistä, niin voit sitten tarvittaessa myöskin palata kysyjille vaikka sähköpostitse tai muuten. Joo, sopii oikein hyvin ja kiitos omalta osaltani mielenkiinnosta ja kysymyksistä ja oikein hyvää talven jatkoa kaikille. Kiitokset täältä vielä myöskin Petrille, että olit pitämässä meille tätä koulutusta. Ja kuten tuossa Petri jo mainitsikin, niin Petrin kanssa jatketaan 9.3. tuo pörssivalmennuksen 3. kausi pörssiin 365 päivässä ohjelman launchauksen parissa. Ja semmoinen huomio vielä myöskin, että meillä on tullut tähän yrityksen arvonmäärityksen matematiikkaa, eli siihen, mitä sitä yrityksen arvoa lasketaan, niin tuolla toukokuussa sitten myöskin yksi koulutus. Me toivotellaan täältä oikein mahtavaa päivän jatkoa ja oikein hyvää viikon jatkoa kaikille. Ja kuullaan seuraavilla kerroilla. Moi moi!